Heimohepo näykki haluttomasti ruohoa aitauksessa. Maatalon pihapiiri vilisi elämää. Lapset olivat lähdössä kouluun, emäntä siivosi puolukoita ja isäntä käynnisti traktoria lähteäkseen metsäsavottaan. Jopa syystuulella näytti olevan töitä. Se risui puita lehtiasusta talvea varten. Heimo oli eläkkeellä eikä kukaan enää tarvinnut sitä. Takana olivat työntäyteiset päivät metsässä ja pellolla ja autuallinen väsymyksen tunne kotimatkalla auringon vetäytyessä puiden taakse yöpuulle. Päivän Heimo näykki ruohoa ja huokaili surullisesti. Kukaan ei kuullut, vaikka kuinka kovaa huokaisi. Voiko elämänä olla turhempaa? Illan tullen Heimo oli saanut tarpeekseen. Se päätti hommata itselleen jotakin hyödyllistä tekemistä. Heimo ajatteli, että jos se oppii ajamaan traktoria, sen huolet ovat ohi ja isäntä ottaa sen mukaan avuksi metsätöihin, traktorin kuljettajana. Iltahämärissä Heimo kopsutteli vajaan ja asettui vaivalloisesti traktorin penkille. Sitä ei selvästikään oltu suunniteltu ihmistä isommille otuksille. Heimo soi traktorin käyntiin ja peruutti keskelle pihaa. Tämähän sujuu kuin tanssi, se ajatteli. Heimo painoi kaasua ja traktori kulki sujuvasti taaksepäin. Mutta kuinka traktorin sai kulkemaan eteenpäin? Ahaa, ratissa piilee varmasti salaisuus. Etukaviot jäykkinä Heimo käänsi rattia ja traktori alkoi kiertää ympyrää takaperin. Ehkä sille pitää antaa lisää kaasua, Heimo päätteli. Moottori ulvoen traktori ampaisi kiivaaseen takaralliin ja siinä samassa Heimon kavio lipsahti kaasun väliin. Tukka tuulessa hulmuten Heimo hirnui apua. Ja tulihan sitä. Isäntä ryntäsi pyjamanlahkeet liehuen pelastamaan tilanteen. Talutti Heimon takaisin aitaukseen ja päätään pyöritellen ihmetteli emännän kanssa tapahtunutta. Mikä Heimoa oikein vaivaa? Onneksi lapset eivät heränneet. Aamulla Heimo oli nolona, korvat hörössä, katse maahan luotuna. Se kuunteli isäntäväen huolestunutta keskustelua. Lasten koulukuljetus oli lopetettu kunnan rahapuutteen vuoksi, eivätkä lapset päässeet kouluun. Koulutie oli pitkä ja illalla liian pimeää. Heimo sai idean. Se nousi takajaloilleen ja hirnui huimasti, kunnes sai isännän huomion osakseen. Mikä Heimoa vaivaa? Mitä se yrittää kertoa? Isäntä kurtisti otsaansa, haroi hiuksiaan ja asteli miettelijänä vajaan. Isäntä oli vihdoin ymmärtänyt yskän. Kuulassa aamuauringossa häntä harjattuna, kupeet kiiltävinä ja turpamessingillä, Heimo jolkotteli kevyesti kylätiellä vetäen kärryjä perässään. Kärryissä istuivat lapset ja isäntä matkalla kouluun. Ja niin Heimosta tuli kylän suosituin kouluhepo.